Vuorossa on ryhmä 7, eli kanakoirat, group number 7, pointing dogs, ja katsotaan esittely. Ryhmä 7 koirat, kanakoirat, tunnetaan toiselta nimeltään. Ne ovat seisovia lintukoiria, eli seisojia. Näillä koirilla metsästetään pääasiallisesti kanalintuja. Metsästäessään koirat liikkuvat vauhdikkaasti, etsien ilmavainuisesti lintuja. Kun ne saavat vainon linnusta, ne pysähtyvät kuin seinään, osoittaen pään asennolla, missä lintu piileskelee. Tämä on yhteistä kaikille ryhmän 7 kanakoirille. Kun arvostelen koiria ryhmässä 7, pidän tärkeänä, että niillä on oikea rodunomainen pää ja ilme, ja että ne ovat urheilullisia ja elegantteja liikkuessaan. Se on se kokonaisvaikutelma, joka koirasta tekee oikean kanakoiran. Ja sitten kutsutaan ryhmä 7 tuomariksi suomalainen Paula Heikkinen-Lehkonen. Tervetuloa! Ja sitten kutsutaan koirat sisään. Punainen Irlannin setteri. Punavalkoinen Irlannin setteri. Englannin setteri. Gordonin setteri. Lyhytkarvainen Saksan seisoja. Karkeakarvainen Saksan seisoja. Pitkäkarvainen Saksan seisoja. Lyhytkarvainen Weimarin seisoja. Pitkäkarvainen Weimarin seisoja. Hollannin peltopyykoira. Stabihoun. Bovernén seisoja. Spinone. Bracco Italiano. Pointeri. Verbonaisin seisoja. Brac de la Riege. Sininen Picardin seisoja. Anteeksi, sininen Picardin spanieli. Point Audemerin spanieli. Burgosin seisoja. Pieni Münsterin seisoja. Bretoni. Karkeakarvainen Unkarin visla. Lyhytkarvainen Unkarin visla vielä viimeisenä. Punainen Irlannin setteri jatkoon. Spinone. Karkeakarvainen Saksan seisoja oli jatkossa myös. Point Audemerin spanieli. Bretoni jatkossa. Ja muille aplodit ja kiitos.
Stubby Hound oli vielä jatkossa. Ja esittelyn aloittaa punainen irlannisetteri. Punainen irlannisetteri kehitettiin Irlannissa metsästyksessä käytettäväksi seisovaksi lintukoiraksi. Se polveutuu punavalkoisista irlannisettereistä ja tuntemattomista yksivärisistä punaisista koirista. Rotutyyppi oli selkeästi vakiintunut jo 1700-luvulla. Ja sitten seuraavana juoksee karkeakarvainen Saksan seisoja, jonka jalostus alkoi 1800-luvun lopulla tavoitteena luoda varmaluonteinen ja tehokas karkeakarvainen saksalainen metsästyskoira. Käytännöllisen ja vettä hylkivän karvapeitteensä ja monipuolisuutensa ansiosta rodusta on tullut erittäin suosittu. Ja Spinoon menee nyt. Se on Italiasta seisova lintukoira. Kirjallisuudessa kuvataan italialainen karkeakarvainen koira, joka todennäköisesti on nykyisen Spinoonen esi-isä. Keskiajan kuuluisat taiteilijat ovat myös usein kuvanneet tätä rotua. Ja seuraavana sitten Pont Audemerin spanieli. Ranskalainen spanielityyppinen seisoja, jonka todellinen alkuperä ei ole tiedossa. Jotkut lähteet kertovat, että rotu voidaan jäljittää aina 1100-luvulle. Ja tunnettua on myös, että rotu sai nimensä normandialaisen Pont-Audemerin kaupungin mukaan. Ja sitten ranskalainen bretoni, joka on pienin seisovista lintukoirista. Se on luultavasti yksi vanhimmista mannermaisista spanielityyppisistä roduista. Nykyään se on lukumäärältään kotimaassaan yleisin seisova lintukoira. Sillä on luonnostaan lyhyt häntä, tai se on kokonaan hännätön. Olemukseltaan se on kuin pieni, vankka ja hyvin energinen ratsuponi. Ja sitten seuraavana liikkuu Stubby Hound. Vaatimaton, vankka rakenteinen ja pitkäkarvainen seisoja Hollannista. Kirjallisia todisteita rodun olemassaolosta löytyy 1800-luvun alusta lähtien ja erittäin monikäyttöinen rotu. Maatilojen vahtikoirana, mutta ennen kaikkea metsästyskoirana pidetty. Ja sitten jäämme odottamaan tuomarin tuloksia. Nyt odotellaan. Paula on ratkaisunsa tehnyt. Ja neljänneksi sijoittuu 4501, eli karkeakarvainen Saksan seisoja. Wire-haired German Pointer. Pitkän Sir Fox vai Senior Fox. Owner Hilde Bördalen. Noin, ja kolmanneksi sijoittuu koira numero 4344, Spinone, Fracola Tempestardi Neve, omistajat Pia Haarla ja Juho Haarala.
Toiseksi sijoittuu koira numero 4435 eli Bretoni. Jarlain Simply the Best, jonka omistajana Leila Aho. Ja Bestin souhun Paula Heikkinen Lehkonen lähettää punaisen Irlannin setterin. Iris Red Setter, Apple Grove Besamel, owner Igor Trusov. Congratulations. Beautiful dogs, beautiful dogs. Mitäs mä sanoin aluksi, että täällä on kenties maailman parhaita koiria, eikö niin? Jep.